Lempäälän uutisista hyvää iltaa. Lempäälässä on varhain aamulla tapahtunut vakava väkivallan teko. 35-vuotias Jyrki Kosola oli kaikessa rauhassa juomassa aamukahviaan, kun kahvikuppi hyökki kimppuun. Kahvikupissa ollut tiettävästi ulkomaalaistaustainen juhlamokkakahvi hyökkäsi kuin hyena Kosolan kimppuun, mutta Kosola osasi puolustautua ja torjui iskun. Kosola löi juhlamokkaa leukaluuhun ja juhlamokka tuupertui maahan. Kosolan omien sanojen mukaan löin sitä leukaluuhun niin, että lähtee. Teon motiivista ei ole tietoa ja poliisi on erittäin vaitonainen tapauksesta. Mutta asiantuntijapalsta ylilaudalla vellovien huhujen mukaan taustalla olisi juhlamokan ja Kulta-Katriinan välinen reviirien välinen riita. Lempäälässähän on kuluvan vuoden aikana tapahtunut useitakin hyökkäyksiä Kosolaa kohti. Kaikkihan muistavat vielä elokuussa tapahtuneen lattiaharjan hyökkäyksen Kosolan kimppuun, mutta tämänkin hyökkäyksen Kosola torjui mallikkaasti. Ja näin päättyivät Lempäälän uutiset täältä tähän. Lempäälän uutisista hyvää päivää. Ja juuri tulleen tiedon mukaan Lempäälässä on sattunut järkyttävä onnettomuus. Työtön astronautti Vladimir Kosolovits oli lämmittämässä ranskalaisia perunoita. Kun Kosolovits meni 14,7 minuutin päästä katsomaan, onko ranskalaiset jo kypsiä ja tarttui pellistä kiinni, niin ai saatana vaan kuului, kun Kosolovits kirosi, ärräpäät vain lensi, kun pelti oli tulikuuma. Mitä ihmettä on tapahtunut? Ylilauta.abc Oystä on tilattu yksityisetsivät tutkimaan tilannetta, mistä tämä johtuu. On selvinnyt, että hella on laitettu myös päälle, vaikka ei sitä kuuluisi laittaa. Mitä ihmettä, Kosolovits, kuinka näin olet toiminut? Ja Kosolovitsilta kysyessä hänen on kuulemma alkanut dementoitumaan. Vanhuus ei tule yksin. Lempäälän uutisista hyvää päivää, huomenta. Ja juuri tulleen tiedon mukaan Lempäälässä on tapahtunut järkyttävä onnettomuus. Rehellinen veronmaksaja Michael Kosolovits oli kaikessa rauhassa keittämässä aamukahvia, kun kahvi hyökkäsi kimppuun arvaamatta. Kosolovits ei mitenkään ehtinyt varautua ja puolustautumaan. Kahvit läikkyivät rinnuksille. Poliisi on hälytetty paikalle ja rikostutkinnat ovat aloitettu ja poliisilla on epäilty naapuripitäjältä Harvian toimitusjohtaja Tero Kivinen, mutta tutkimusten edetessä todettiin, että epäily oli perätön, joten poliisi oli nyt aivan äimän käkenä, että mitäs tässä nyt on tapahtunut, joten alettiin miettiä, että onko syy
kenties fysikaalinen, joten paikalle soitettiin Lempäälän yliopistosta tutkijoita, jotka alkoivat selvittelemään mahdollisia fysikaalisia syitä onnettomuuteen. Mutta valitettavasti resurssit eivät riittäneet näin vaativaan tehtävään, joten jouduttiin turvautumaan hätäratkaisuun ja yhteys otettiin Aurajuustossa asuvaan Arto Lauri-nimiseen ydinfyysikkoon. Ja kas kummaa, Artohan tiesi ongelmaan ratkaisun. Painovoima on alkanut reistailemaan Lempäälässä. Tutkijat olivat aivan häkeltyneet. Miten tämä on mahdollista? Eihän painovoima voi vaihdella. Newtonihan on sanonut, että ei se niin vain tuosta vaihtele, mutta näin vaan on käynyt nytten. Lempäälässä tällaista on ennenkin ollut havaittavissa, mutta tutkijat eivät voineet uskoa silmiään. Myös Vihdissä on vuoden 2019 aikana havaittu tällaista painovoiman reistailua, mutta se ei ole aivan päivittäistä. Mutta Lempäälässä tätä on esimerkiksi viime viikollakin Kosolovits oli syömässä broileria, kun broileri hyppäsi lattialle, perkele. Ja ärräpäät lentelivät, mutta siitäkin sitten selvittiin ilman kuolonuhreja. Mutta tällaiset olivat Lempäälän uutiset tällä kertaa. Hyvää illan jatkoa. Uutisista hyvää iltaa. Iranin presidentti Hassan Rouhani uhkasi Saudi-Arabiaa ydiniskulla, jos ei Saudi-Arabia lopeta väitteitä Iranin iskuista öljyjalostamoihin. Tapaukseen otti kantaa myös puolueeton Donald Trump, joka sanoi, että hän on Saudi-Arabian puolella tässä keississä. Ja pahoitteluni tästä keskeytyksestä, mutta juuri saamiemme tietojen mukaan lempääläläisen levyseppähitsaajan tiskipöydältä on löytynyt koftölkki. Tämä on järkyttävä uutinen. Miten tällainen on mahdollista? Vaikka internetin auktoriteettisivusto Ylilaudalta on sanottu, että sellaisia tölkkejä ei saa olla siellä kämpässä. Mutta kielloista välittämättä ja uhmakkaasti Kosolovitsin kämpästä vain silti löytyy tällaisia tölkkejä. Kosolov, ei sinulla saa olla tällaisia tölkkejä. Et ole kysynyt äitiltä lupaa. Saako olla? Etkä Ylilaudan iseiltä ja äiteiltä et ole kysynyt lupaa. Ai, nyt tulee sanomista. Lempäälän uutisista hyvää huomenta. Pahoittelumme Emmerdalen keskeytymisestä, mutta nyt joudumme tekemään erikoisuutislähetyksen, koska Lempäälässä on tilanteet päällä. Tiedemiehet käyttävät jopa termiä, että Lempäälässä on monkas tilanteet. Lempääläläinen levyseppähitsaaja on tänään menossa Lempäälästä Tampereelle linja-autolla. Tehtävä ei ole mikään yksinkertainen. Aikatauluja pitää katsoa useaan otteeseen ja
aamulla pitää herätä 3 aikaa yöllä keittämään kahvit, että ehtii kahvit tippua ja ehtii juoda kahvit. Mutta koska tehtävä on niin vaativa, jouduimme palkkaamaan avuksi nivalaisen ydinfyysikon. Hän on perehtynyt aikatauluihin erittäin paljon, mutta tämä ydinfyysikko tarvitsee yleensä näin vaativassa tehtävässä tarvitaan asianmukaiset instrumentit, ja ne löytyvät tässä tapauksessa, tämän ydinfyysikon tapauksessa Alkosta. Joten ydinfyysikko marssi Alkoon, mutta Alko oli kiinni, johon ydinfyysikko tokaisi tieteellisin termein, että perkele! Mutta kuitenkin tilanne saatiin ratkeamaan, kun mentiin S-markettiin hakemaan pirkkaolutta ja sillä saatiin tutkimukset käyntiin tai tämä tilanne haltuun ja loppujen lopuksi levyseppä hitsaaja pääsi turvallisesti linja-autoon ja linja-auto lähti kohti Tamperetta. Ja Tampereella olikin sitten vastassa paikallinen rakettiinsinööri Tampereen Tero, joka otti levyseppä-hitsaajaa kädestä kiinni ja he menivät yhtä matkaa sitten Määränpäähän. Ja uutislähetys loppuu tähän ja Emmerdale jatkuu. Uutisista hyvää iltaa. United States of America on suorittanut ohjusiskun Bagdadin lentokentälle. Iskussa on saanut surmansa iranilainen korkea-arvoinen upseeri luutnantti Qassim Suleimania. Iranin ajatolla on hyvin vihainen ja vannoo kostoiskua israelilaiseen kanatarhaan. Ja pahoittelumme aiheen keskeytyksestä, mutta juuri saamiemme tietojen mukaan Lempäälässä on tilanteet päällä. Lempääläläisen levyseppähitsaajan 4000 euron edittikone on nytkähtänyt. Tapaus on järkyttävä. Lempäälässä on monkas tilanteet. Nyt joudutaan soittamaan. Lempäälästä on jouduttu soittamaan apua Turkuun ja on soitettu turkulaiselle ATK-insinöörille Pauli Potta-aholle. Kysytty vähän jeesinkiä, koska levyseppähitsaaja ei oikein näistä tietokoneista ymmärrä ja nostaa kädet pystyyn. Ja lukuisen testien jälkeen vika paikannettiin näytönohjaimeen. Näytönohjaimelle annettiin vähän kuormaa, niin se sitten paljastui. Ja tilanne on saatu hallintaan ja nyt saadaan sitten taas 4 tonnin edittikone tulille. Hyvää illan jatkoa. Lempäälän uutisista hyvää iltaa.
Lempääläläinen heavy-äijä on nähty himassa sukkahousut jalassa. Perkele! Ei heavy-äijät käytä mitään sukkahousuja. Heavy-äijät käyttää bootseja. Vai käyttääks heavy-äijät jotain sandaaleja? Jumala, siinähän menee uskottavuus ihan totaalisesti. Ja käyttääks heavy-äijät jotain kynsilakkaa tai sit jotain käsilaukkuja ja korvakoruja ja hiuspinnejä? Ei jumalauta. Mutta ylilaudalla on annettu vielä yksi mahdollisuus heavy-äijälle korjata identiteetti. Jos tatuoit tähän Iron Maidenin Trooperin sanat tähän rintaan, niin ehkä saat vielä identiteettisi takaisin, mutta tilanne on erittäin vakava. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä